Hyvää iltapäivää vaan kaikille minunkin puolesta ja tosiaan kohta päästään kahville tämän esityksen jälkeen, mutta jos maltetaan vielä hetken mielemme. Tosiaan otsikkona meillä on ikäihmisen palvelutarpeen selvitys asiakasohjausyksikkö Siirissä RAI-järjestelmää hyödyntää. Kauhea sana, hirviö. Käytännössä tarkoittaa siten, että miten me käytetään RAIta, kun me teemme palvelutarpeen selvityksen. Vähän lyhyesti kerron Siiristä, mikä tämä Siiri nyt on sitten. Tosiaan asiakasohjaus Siiri toimii Lahdessa ja meillä neuvontapalvelut tuottaa yhdistyspohjainen palvelu Santra, joka antaa yleistä ikääntymiseen ja hyvinvointiin sekä saatavilla oleviin palveluihin ja sosiaalietuuksiin liittyvää neuvontaa ja ohjausta. Ja palveluneuvonnassa meillä toimitaan anonyymisti, matalan kynnyksen periaatteella, ilman minkäänlaisia potilaskirjauksia. Ja me asiakasohjaajat sitten siellä puolella ollaan kunnan viranhaltijoita ja vastataan ikäihmisten palvelutarpeen selvittämisistä, palvelujen hoitosuunnitelmien laatimisista, kunnallisten palveluiden hallintopäätöksistä, tarvittavien palveluiden järjestämisestä tai käynnistämisestä ja tarvittavassa asiakkaan vastuutyöntekijänä toimimisesta. Ja Siirissä meillä on ajantasaista tietoa ikääntyneen arkea tukevista palveluista, sekä yksityisistä, kolmannen sektorin että kunnallisista palveluista ja sosiaalietuuksista. Ja ajatuksena meillä on ollut Siiriä perustettaessa, että palvelut löytyisi yhden oven avauksen takaa. Vähän henkilökunnasta. Tosiaan palvelusantrassa meillä on tällä hetkellä 3 työntekijää. Asiakasohjaajia meitä on 15. Siellä on kotihoidon asiantuntijuutta, omaishoidon asiantuntijuutta, SAS-asiantuntijuutta, veteraanipalveluiden asiantuntijuutta. Ja löytyy vanhussosiaalityön asiantuntijoita. Sitten löytyy koordinaattoreita meillä muun muassa SAS-koordinaattori, veteraanikuntoutuksen koordinaattori ja kotihoidon tukipalveluita. Löytyy RAI-suunnittelija, joka on tärkeä meidän yhteistyökumppani, asiakassihteeri ja asiakasohjauspäällikkö. Et kaiken kaikkiaan meitä on noin 30 työntekijää. Tämä on tämmöinen kaavio, joka ei varmasti näy sinne pitemmälle sen paremmin kuin tähän eteenkään, mutta vähän lyhyesti siitä, että mistä kaikki sitten alkaa, että lähdetään sitä palvelutarpeen selvitystä sitten sinne asiakkaalle tekemään, niin on tietenkin tuolla ylhäällä keskellä näkyy tuo kotona asuvas iäkäs henkilö tai sitten hänen omainen, läheinen, naapuri, tuttava, kuka tahansa. Niin ajatuksena on, että he lähtee hakemaan apua niin tuolta neuvontapalveluiden puolelta. He ottavat yhteyttä meidän neuvontapalveluihin, joka tekee alustavan palvelutarpeen selvityksen. Ja jos siinä nousee sitten esille asioita, jotka vaatii vähän laajempaa selvittelyä, niin varataan aika sitten meiltä asiakasohjaajilta sitä kotikäyntiä varten, missä tehdään laaja-alaisesti sitten se palvelutarpeen selvitys. Osastoille ja tämmöisille muille viranomaisille on annettu suora yhteys olla yhteydessä suoraan meidän asiakasohjaukseen, koska he on jo alustavaa palvelutarpeen selvitystä jo sitten tehneet siellä. Ja alhaalla keskellä näkyy palveluita, mitkä Siirissä on päätäntävallassa. Ja sieltä löytyy kotihoito, päivätoiminta, omaishoidon tuki, kotihoidon tukipalvelut, ateria, kauppapalvelut, kuljetuspalvelut, sotainvaliidien palvelut, asumispalvelut ja veteraanien palvelut. Eli niissä Siirissä on päätäntävalta. Ja sitten toki vireillepano alueita on asunnon muutostuet, apuvälineet, sosiaalityö, kuntoutus, fysioterapia. Ja asiakaspalvelutarpeen selvittäjänä sitten. Eli asiakasohjaajan tehtävänä on selvittää ja arvioida asiakkaan kokonaistilannetta kotikäynnillä yhdessä asiakkaan sekä tarvittaessa hänen omaistensa ja läheistensä kanssa. Ja aina jos asiakkaalla on omaisia, niin mielellämme heidät mukaan siihen arviointiin otetaan. Asiakasohjaaja tarjoaa sen oman asiantuntemuksessa asiakkaan käyttöön auttamalla jäsentämään asiakkaan tilannetta ja suuntaamalla katsetta eteenpäin, että miten ilmenneisiin palvelutarpeisiin olisi mahdollista vastata, huomioiden nämä yksityiset, kolmannen sektorit ja kunnalliset palvelut.
Lähtökohtana on aina se asiakkaan oma näkemys omasta tilanteestaan ja hänen valintansa tilanteen ratkaisemiseksi. Ja asiakas aina tosiaan päättää niistä omista palveluistaan myöskin. Lahdessa laaja-alainen palvelutarpeen selvitys tosiaan, me käytetään RiseScreener Oulu toimintakykymittaria apuna. Me huomioidaan ne asiakkaan omat voimavarat, sosiaalinen verkosto, läheisten muodostama tuki, asiakkaan asuinympäristö ja kodin turvallisuuteen liittyvät asiat, apuvälineet, sosiaaliset etuudet. Ja tästä palvelutarpeen selvityksestä laaditaan asiakkaan ja mahdollisen omaisen läheisen kanssa ja asiakasohjaajan kanssa yhteistyössä asiakkaalle palvelu- ja hoitosuunnitelma. Mä oon koonnut tähän sisältöä, mitä Siirin palvelu- ja hoitosuunnitelma sisältää. Me tehdään tämä suoraan potilastietojärjestelmään. Meillä ei ole mitään erillisiä lomakkeita olemassa, vaan nämä löytyy sitten sieltä potilastietojärjestelmästä kaikkien sinne pääsevien kesken luettavissa. Tosiaan kotikäynnillä käydään vähän läpi syytä, miksi se palvelutarpeen selvitys on pyydetty. Onko esimerkiksi ollut joku hakemus tai onko omainen, läheinen asiakas, kuka on ollut yhteydessä meihin. Ja vähän syytä lyhyesti, että minkä takia sitä palvelutarpeen selvitystä on pyydetty. Tietenkin kaikki läsnä olevat henkilöt merkitään ylös. Asiakkaan perussairauksiin ollaan tutustuttu jo vähän etukäteen. Ne kirjataan lyhykäisyydessään. Asumistietoja, asumismuoto, onko rivitalo, omakotitalo, kerrostalo, asuuko yksin vai yhdessä jonkun kanssa. Onko siellä portaita, hissejä, semmoisia asioita, jotka vaikuttavat siihen kotiin pääsemiseen. Ja muut asuinympäristöön liittyvät asiat, jotka heikentävät asiakkaan kotona selviytymistä. Että onko esimerkiksi rintamamiestalo, jonka pesutilat on kellarikerroksessa ja johon asiakas ei pääse. Ja sosiaalinen verkosto, ne omaiset, ystävät, läheiset, ketkä mahdollisesti auttaa asiakasta siinä arjessa tai ainakin pitää puhelimitse sitten yhteyttä. Toimintakykyosioon tosiaan käytämme sitä RAIta ja me avataan RAI-mittaristo siihen palvelu- ja hoitosuunnitelmaan. Ja tosiaan meillä on CPS, ADL, IADL ja MAPLE, jotka me siihen avataan. Ja toki on asioita muitakin, mitä me halutaan nostaa, korostaa ylös, niin löytyy näiden mittareiden alta myös toki muitakin kohtia, mitkä ei välttämättä RAIssa ihan tähän kyseiseen mittariin kuulu. Mutta CPS:stä kirjataan saadun mittarin tulos. Ja sen jälkeen avataan sitä kirjaamista, että jos on sitä muistiongelmaa, niin kirjataan mahdollisten muistitestien tulos, mitä muistiongelma käytännössä ilmenee, käytös, uni, uno, vuorokausirytmi, puheen tuottoja ja niin edelleen. Ja tämän otsikon alle kirjataan myös aistitoiminnot sekä asiakkaan psyykkinen tilanne ja niissä esiintyvät mahdolliset ongelmat. Et esimerkiksi kirjaaminen voisi kuulua näin, että lähimuisti heikentynyt, viimeinen MMSC 17/30 syyskuussa 2015. Asiakas ei itse tunnista muistin heikentymistä. Tyttären kertoman mukaan viikonpäivät eivät pysy mielessä, vuorokausirytmi ajoittain sekaisin. Soittaa toistuvasti tyttärelle ja varmistelee asioita. Tavaroiden piilottamista, syyttää naapurien käyvän omilla avaimilla asunnossa, vastustaa hoitotoimenpiteitä. Lievää aggressiivisuutta, lisääntyvästi läpsii hoitajia. Näkö- ja kuulonjään mukaiset. Siinä oli esimerkkikirjaus, mitä voisi CPS:n alle kirjata. Sitten on ADL. Kirjataan, miten liikkuu kodin ulkopuolella, miten sisällä, mitä apuvälineitä käytössä. Kirjataan, mitä ongelmia siinä liikkumisessa on, tasapainovaikeuksia, kaatuiluja. Miten nousee vuoteesta ja tosiaan sitten nämä pukeutumiset, WC-toiminnot, virtsankarkailut, vaippojen käyttö, hygienian hoito, mahdolliset haavat ja voidaan myös kirjata se, että mitä apua tarvitsee öisin. Esimerkki kirjaaminen voisi kuulua näin.
Vuoteesta ylösnousu onnistuu itsenäisesti kolmioradan avulla. Liikkuminen muuttunut kömpelöksi, tasapainovaikeuksia, ei kuitenkaan kaatuilua. Rollaattori on, mutta ei aina muista sitä käyttää. Kodin ulkopuolella ei liiku enää itsenäisesti, eksyy. Pukeutuminen sanallisen ohjauksen turvin, vaatteet menevät usein väärässä järjestyksessä ja väärinpäin. Puhtaita vaatteita ei osaa vaihtaa itsenäisesti. Päivittäisissä pikkupesuissa ja koko suihkusta avustettava, ei osaa käyttää enää vesihanaa. Virtsan karkailua, ei osaa huolehtia vaipanvaihdosta, tarvitsee siihen hoitajan antaman avun. WC:ssä käy kuitenkin itsenäisesti. Sitten on IADL. Siihen kirjataan, miten asiakas suoriutuu ruokailujen järjestämisestä, onko käytössä ateriapalvelua. Muistiongelmaisilla kiinnitetään nimenomaan huomiota siihen, että osaako käyttää näitä kodin koneita enää, tunnistaako nälkää, osaako ottaa kaapista itse valmista ruokaa. Sekä nämä kodinhoidolliset työt, pyykinpesut, tiskit, roskat, miten lääkehoito toteutuu. Miten nämä kodin ulkopuoliset asioinnit, raha-asioinnit, puhelimen käyttö. Ja tästä esimerkki kirjaus, vaikka että aamupalaksi ottaa voileipää ja maitoa, päiväruuaksi ateriapalvelun lämmin ruoka, iltapalaksi voileipää ja teetä. Vedenkeitintä osaa käyttää, kahvinkeittimän ja mikron käyttö ei enää onnistu. Liedestä poika poistanut sulakkeen, koska aiheuttanut useita vaaratilanteita. Tytär huolehtii pyykinpesut, yksityinen siivouspalvelu. Poika huolehtii tiskit ja roskat sekä antaa lääkkeet ja huolehtii niiden annosta valvotusti. Omaiset huolehtivat laskujen maksamisesta ja nostavat asiakkaalle käteistä. Asiakas käy pojan kanssa kerran viikossa kaupassa ja poika valitsee ostettavat tuotteet. Maple kirjataan vain mittarin tulos, että sitä ei ensin suuremmin availla sitten siellä. Lisäksi sitten meidän palvelujen hoitosuunnitelmaa kirjoitetaan sosiaalietuudet, mikä on se taloudellinen tilanne, joutuuko tinkimään oman hyvinvointiin liittyvistä asioista, onko mahdollisesti velkoja, lainoja, semmoisia, jotka vaikuttaa siihen hyvinvointiin. Eläkkeensaajan hoitotuki, onko muistettu hakea sitä, ohjataan sitten sen hakemisessa, jos ei ole hakenut. Käydään ne kriteerit siihen hoitotukeen läpi yhdessä asiakkaan ja omaisen kanssa. Kuljetustuki, sotaveteraani, sotainvalidipalvelut, jos on oikeutettu näihin palveluihin, onko muistanut niitä käyttää. Muut etuudet, onko omaishoidon tukea, onko sille edellytyksiä, asumistuki, toimeentulotuki, vammaispalveluetuudet. Vireillä olevia hakemuksia, onko hakemukset johonkin jo tehty. Sitten kootaan vielä yhteen kunnalliset yksityiset palvelut, että mitä tällä hetkellä on jo käytössä. Sitten on suunnitelma pohdintaosuus, johon sitten kootusti kirjataan se lopputulos, mihin kotikäynnillä tullaan. Mikä on se asiakkaan oma toivomus, näkemys tarvitsemistaan palveluista, mikä mahdollisesti se omaisen ja läheisen näkemys. Ja nämä kaksi asiaahan ei aina kohtaa toisiansa. Mitä palveluita aloitetaan, järjestetään sekä mitä palveluita suositellaan aloitettavaksi. Kirjataan, millaista apua omaisen läheisen on mahdollista antaa ja mihin he sitoutuvat. Kirjataan myös mahdolliset jatkotoimenpiteet, esim. Lähetteet, apuvälinearviota, muistiselvittelyitä ja niin edelleen. Kirjataan se myös, että jos asiakas mahdollisesti kieltäytyy tarjotuista palveluista. RAI-mittariston käyttöpäätöksen tukena. Meillä Lahdessa tosiaan kaupungin vanhusten avopalveluiden kriteerit ohjaavat RAI-arvot on meille laadittu. Et ne on tosiaan ohjaavia, että ne ei, jos asiakas saa tietyn pistemäärän, niin ei aina edellytä sitä, että hän saa myös kunnallista palvelua. Et sen palvelutarpeen selvityksen ja päätöksen perustana on kuitenkin aina se asiakkaan tarve. Asiakasohjaajan antaman ohjauksen ja neuvonnan tueksi me ollaan Lahdessa itse rakennettu tämmöinen RAI-käsikirja, mihin me ollaan koottu näitä RAI-osa-alueiden
ongelmia, että jos esimerkiksi asiakkaalla nousee palvelutarpeen selvityksessä niin ongelmaksi lääkehoidon toteutus, niin meillä on sinne RAI-käsikirjaan koottu sitten erilaisia tapoja toteuttaa lääkehoitoa Lahdessa. Että siellä on huomioitu nämä apteekkien annospussijakelut ja apteekkien lääkkeiden jakodosettiin ja erilaiset apuvälineet siihen lääkkeen jakamiseen. Ja sitten toki nämä yksityiset ja kolmannen sektorin palvelut sitten myöskin. Palvelu- ja hoitosuunnitelman päivittäminen. Eli tämä palvelu- ja hoitosuunnitelma, mikä me laaditaan, niin toimii kotihoidon hoitosuunnitelmalle pohjana. Eli tätä pystytään hyödyntämään siinä vaiheessa, kun asiakas siirtyy kotihoidon puolelle, niin siellä on se RAIO tehty. Ja siitä myös tämä palvelu- ja hoitosuunnitelma alustavasti, että kotihoito voi sitä hyödyntää siinä hoitosuunnitelman laatimisesta. Ja tosiaan kaikki tämä meidän päätäntävallassa olevat palvelupäätökset ja muutokset myös asiakkaan palvelun tarpeessa tehdään meillä Siirissä asiakasohjaajien toimesta. Et kun asiakkaan tarve muuttuu, tehdään yleensä uusi palvelutarpeen selvitys aina sinne kotiin. Mutta meillä on sopimus kunnan kotihoidon kanssa, että heidän piirissä olevilla asiakkailla riittää monesti päätöksen tekemiseksi kotihoidon riittävä arvio ja kirjaus. Eli meidän ei aina tarvitse henkilökohtaisesti käydä sitä palvelutarpeen selvitystä tekemässä, vaan riittää, että kotihoito myös sitä arvioi. Ja tehdään sitten se päätös sen perusteella. Mutta kaikissa siirtymisissä sitten raskaampiin palveluihin tehdään aina uusi palvelutarpeen selvitys. Esimerkiksi kun kotihoidosta haetaan tehostettua palveluasumiseen, niin siinä vaiheessa asiakasohjaaja käy siellä asiakkaan kotona tekemässä se palvelutarpeen selvityksen sitten uudelleen. Mitä voisimme tehdä toisin? Siirin tämänhetkinen palvelutarpeen selvitys vastaa tämän ajan haasteisiin, mutta sitä on jatkuvasti kehitettävä, koska yhteiskunnan tarpeet muuttuu myös jatkuvasti. Eli ei voida jäädä makaamaan aloilleen, että nyt tämä on hyvä ja valmis, koska yhteiskunta ympärillä muuttuu. Ja se, mitä me tuossa mietittiin, niin että meidän pitäisi vielä itse kehittää sitä, että osattaisiin tunnistaa vielä varhaisemmassa vaiheessa toimintakyvyn menettämisen riskissä olevat ikäihmiset. Eli saada niitä siellä vielä aikaisemmassa vaiheessa kiinni. Eli markkinoida meidän palveluita myös niille asiakkaille, jotka eivät vielä koe sitä palvelun tarvetta sen suuremmin olevan. Kiitos. Kiitoksia. Ja nyt on yleisöllä hyvin aikaa kommentoida. En päästä teitä kahville vielä hetkeen. Olisiko kysyttävää? Joo, kiitos hyvästä esityksestä. Olisin ihan vaan kysynyt, että sulla oli hyviä esimerkkejä, miten kirjataan sinne palvelutarpeen arvioon tai siihen, kun te avaatte niitä arvoja. Niin onko nämä, mä mietin siinä vaan, että onko nämä niin kuin yhdistettynä siitä omaisten havainnoista, hoitajien arvioiden havainnoista, mikä osuus sieltä on sitä asiakkaan omaa tuomaa, tai kun hän kertoo, että en pääse enää WCC:n ja muuta. Joo, eli me yritetään yhdistää niin kuin tavallaan aina, että se mitä asiakas kertoo ja se mitä omainen kertoo, ja sitten toki niitä omia havaintoja vielä, että se tavallaan se teksti muodostuisi näistä kaikista. Että asiakashan saattaa olla asioista hyvinkin eri mieltä kuin se omainen, niin tavallaan pyritään kirjaamaan se heidän molempien näkemys. Ja sitten jos itse vielä havainnoidaan siinä, niin voidaan toki sitäkin siihen sitten vielä kirjata. Eli että se olisi näiden kaikkien yhteinen summa sitten. Joo, kiitoksia. Ja sitten vielä se, että jos, niin kuin sanoit, että jos asiakkaan ja omaisen näkökulma tai siis ajatus siitä tarvittavista palveluista tai palvelutarpeesta eroaa huomattavasti, niin kirjaatteko te sinne erikseen, että omaisen mielestä tämä on näin ja asiakas ilmaisee asian näin? Joo, kyllä. Joo, sinne suunnitelmapohdinta-osuuteen sitten lopulta kootaan, että mikä se asiakkaan oma näkemys ja mikä se
omaisen näkemys sitten on. Kiitos. Tämä on esimerkilliseltä kuulostava toimintatapa. Onko täällä Lahden kotihoidon väkeä? On kotihoidon väkeä. Onko Siiristä parempia suunnitelmia kuin mitä aikaisemmin on ollut? Tuleeko Siirin ansiosta kotihoitoon parempia suunnitelmia kuin mitä aikaisemmin on ollut käytettävissä? Lyhyt ja ytimekäs vastaus tulee. Tämä on ehkä siinä, että tätä on aika pitkään hiottu Lahdessa jo, tätä mallia, ja pikkuhiljaa kehitetty ja viety eteenpäin. Ja koko ajan viedään eteenpäin ja kehitetään. Olisitteko halunnut tarkemmin kommentoida? Toistatko vielä mikrofonin asti? Onhan siitä helpompi niin kuin lähteä sitä suunnitelmaa lukemaan ja miettiä, mitä se asiakas tarvii. Että kun tulee uusi asiakas, niin se on meillä tiedossa jo, että mitä Siiri on suunnitellut sinne ja näin. Kiitoksia. Oliko vielä kommentteja tai kysymyksiä yleisössä? Mikäs meillä on äänestyksen tilanne tällä hetkellä? Vilkaistaanko, saanko sitä? No joo, kerron tuosta kahvista sen verran. Tosiaan kahvia tarjolla.